Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa viime vuoden isoin ilmiö, ainakin elokuvallisesti, eli parhaan animaatio-elokuvan Oscar-palkinnon juuri hetki sitten voittanut K-pop Demon Hunters. Elokuva tuli viime kesänä Netflixiin ja siitä muodostui valtava ilmiö ja jatko-osakin on jo tekeillä. Elokuva voitti myös pari Oscar-pystiä sekä useita muita palkintoja. Silti itseltäni kesti lähes 9 kuukautta, että päätin tähän tarttua. Mutta nyt elokuva on vihdoin nähty ja on nyt aika kertoa mietteitä. Mitä pidin tästä? Oliko tämä viime vuoden paras animaatio? Onko tämä parhaiden elokuvien joukossa? Entä onko tämä kaiken suitsutuksen arvoinen? Muun muassa näihin haetaan vastauksia arvostelusta. Mutta ensin täytyy totta kai mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, niin hei, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se totta kai auttaa kanavaa. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, ja totta kai auttaa myös kanavaa. Jäsenet saavat nimensä johonkin päin videoa sekä aina videon kuvauksiin, jotta voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Jäseneksi voi liittyä joko euron kuukausihintaan tai 3 euron kuukausihintaan, eli ei kauhean paha. Ja kaikki ne auttaa kanavaa, joten kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tukijoita. No niin, mutta nyt itse arvosteluun, eli K-pop Demon Hunters. Eli kysytään ensin kysymys, onko tämä viime vuoden paras animaatio? Joo, no kyllä se varmasti oli sitä, vaikka en nyt ehkä hirveän montaa niitä ole nähnyt, mutta kyllä tämä on ehdottomasti todella hyvä animaatioelokuva. Siinä missä Disney on tehnyt viime vuosina hieman tylsähköjä ja turvallisia ja semmoisia perus Disney-elokuvia, yhtä lailla kuin heidän Pixar-tuotantopuolensa on tehnyt, niin K-pop Demon Hunters oli mukavan yllättävä ja viihdyttävän erilainen. Oliko tämä kaiken suitsutuksen arvoinen? No ei välttämättä. Mä luulen, että se suuri hehkutus ja jättihype osittain pilasi tämän itseltä. Mä ehkä hieman petyin tähän siihen nähden, vaikka siis mä pidin tästä siis todella paljon, mutta ei tämä ehkä niin iso semmoinen loistava elokuva ole, vaikka tämä todella hyvä siis oli. Kerrotaan hetken päästä siitä lisää. Mutta mitä mä siis tästä pidin? No, mä siis ehdottomasti pidin tästä kyllä paljon. Tässä on todella toimiva tarina, missä on hyviä twistejä, juonenkäänteitä. Joskin paikon myös ehkä on hieman ennalta arvattava. Tässä on hyviä lauluja ja musiikkeja. Kun kyseessä on K-pop Demon Hunters, niin sitä K-popia kyllä löytyy. Tämä on vähän semmoinen musikaalityylinen elokuva, eli musiikki on vahvasti läsnä. Tässä on koko tämä maailma on tehty todella hyvin ja kiinnostavasti. Elokuva on todella näyttävän näköinen ja todella kaunista katsottavaa ja Sony kyllä taitaa animaation. Tämä on siis Sonyn elokuva, Sony Pictures Animationin tekemä, ja Netflix osti itselleen levityksen, eli tämä löytyy Netflixistä, tämä on Netflix-leffa siinä mielessä, koska Sonylla ei ollut luottoa siihen, että menestyisi teattereissa ilmeisesti, joten he myisivät sitten Netflixille, koska Sonylla ei ole omaa suoratoistopalvelua. Ja tästähän muodostui sitten lopulta Netflixin kaikkien aikojen katsotuin elokuva. Eli voisi sanoa, että aikamoinen suosio siitä syntyi. Se sai jopa pienimuotoisen teatterikierroksen maailmalla ja erikoisnäytöksiä sing-along-versioita esimerkiksi, koska fanit sitten innostuivat laulamaan niitä lauluja, joita tässä kuullaan.
No puhutaan sitten vähän tarinasta myös, vaikka no hitto vielä, kaikki on varmaan tämän leffan jo tässä kohtaa nähnyt ja tietää mistä on kyse. Tässä seurataan siis tämmöistä maailman suosituinta K-pop-yhtyettä Hendrixia, jonka pääkolmikko on siis Rumi, Mira ja Joey. Ja sen lisäksi, että he ovat maailman suosituimpia K-pop-artisteja, niin he ovat myös uuden sukupolven demonin metsästäjiä, siitä nimi Demon Hunters, jotka siis käyttävät musiikkia pitääkseen pahuuden voimat aisoissa. Vuosisatojen saatossa ihmiskuntaa on suojelleet tällaiset kolmikot, joiden esittämä musiikki ja siitä syntyvä tämmöinen mielihyvä ovat luoneet tällaisen suojakilven eli Honmoonin, joka pitää sitten demonit loitolla. Ja tämänhetkinen tämä kolmikko on korealainen pop-trio Hendrix, jota leffassa siis seurataan. Ja he yrittävät sitten saavuttaa tällaisen kultaisen Honmoonin, joka sulki sitten lopullisesti demonien pääsyn meidän maailmaamme. Kun taas sitten tämmöinen paha demoniviisikko muodostaa poikabändin Shanja Boysin kilpailemaan Hendrixin kanssa ja estääkseen sitten kultaisen Honmoonin toteutumisen. Tämä demonipoikabändin johtohahmo Jinyu on todella kiinnostava hahmo ja hänessä riittää syvyyttä ja ulottuvuutta. Ja sitten taas Hendrix tyttöbändin tämä Rumi huomaa yllättäen samaistuvansa ja sitten tähän Jinuun ja sitten se tekee tästä Hendrixin ja Shanja Boysin taisteluista entistä vaikeampaa. Sen lisäksi tietty nämä Hendrix-tytöt on myös hyvin samaistuttavia, he on hyvin erilaisia ja sitten tämä päähahmo Rumi on hyvin kiinnostava hahmo ja sitten tässä on mukavia pikku twistejä myös, mikä toimi mielestäni todella hyvin. Tämä elokuva yhdistää hienosti tätä korealaista K-pop-kulttuuria ja koko sellaista tyttöbändi, poikabändi meininkiä, mitä ei oikeastaan muualla maailmassa enää oikein ole. Mukana on myös korealaista draamaa, jopa tällaista saippua-oopperaista menoa ja tämmöistä anime-menoa mukana. Sekä sitten paljon musiikkia, kuten sanoin, eli tätä voisi sanoa oikeastaan musikaaliksi. Mukana on myös yliluonnollista fantasiaa, eräänlaista supersankarifiilistä jopa, unohtamatta huumoria, jota löytyy tästä, sekä sellaista hyvää fiilistä, mikä syntyy tätä elokuvaa katsoessa. Tämä elokuva tempaisee mukaansa ihan saman tien ja pitää otteessaan kyllä loppuun asti. Toimintakohtaukset on todella tyylikkäästi toteutettuja ja tämä pääkolmikko on tämmöinen aidolta tuntuvia hahmoja ja hyvin samaistuttavia tyyppejä, siitäkin huolimatta, että siis on niin kuin sekä demoninmetsästäjä että megaluokan artisteja, niin nämä hahmot on myös todella hyvin kirjoitettuja. Elokuvassa on paljon vahvoja teemoja, ennakkoluuloja, niiden rikkomisia, epävarmuutta niistä ylipääsemistä ja elokuvan ajatus siitä, että musiikilla voitaisiin luoda jotain niin kuin hyvä yhteishenki ja sillä voi torjua pahat voimat. Se voi kuulostaa ehkä hölmöltä, sinisilmäiseltä, mutta se toimii yllättävän hyvin ja kun miettii niin kuin maailman nykytilannettakin esimerkiksi, niin se, että musiikilla voitaisiin parantaa kaikki, niin se on sellainen ihastuttava fantasia-ajatus. Tämä elokuva on myös todellinen audiovisuaalinen kokemus. Sen laulut on kunnon bängereitä. Joo, K-pop ei todellakaan ole mikään mun juttu, mutta pakko myöntää, että tässä oli oikeasti hyviä ja tarttuvia biisejä, joita tuli lauleskeltua jopa tämän leffan päätyttyä. Ja esim. Golden-biisi, joka voitti Oscar-pystin parhaana lauluna, on todella hyvä, eikä yllätä, että se voitti. Elokuva on todella upeasti animoitu. Oli kyse sitten näteistä
komeista hahmoista, yksityiskohtaisista taustoista tai sitten suurista live-esiintymisistä, jossa nämä bändit laulaa, tai sitten taistelukohtauksista, niin kaikki on kyllä tehty todella nätisti. Ja kuten sanottu, hahmot on kiinnostavia. Tässä Huntrix-bändissä ne kaikki on hyvin erilaisia keskenään, niillä on mielenkiintoiset hahmon luonteen piirteet, ja se on sellainen, se on tyttöbändi, mutta sitten se just, että kun he on isoja staroja, niin miten he sitten yrittää elää niin kuin sellaista vähän normaalimpaa elämää, ja se tulee vähän semmoista anime-fiilistä ja fibaa, vaikka tämä on ihan selvästi niin kuin tehty kansainväliselle markkinoille vähän niin kuin enemmän länteen tämä elokuva, niin tässä on pikkusen sellaista animaatiotyyliä, tietysti korealaista sitä K-pop-kulttuuria. Siinä, mistä Huntrix-tytöt hahmoina on hyvin mielenkiintoisia näin, niin sitten tästä Salsa Boys-ryhmästä ainoastaan se johtohahmo on oikeastaan semmoinen kiinnostava. Ne muut jää vähän taustalle ja on sellaisia niin kuin komeita poikahahmoja, johon tytöt sitten voivat ihastua. Muuten niissä ei kaikissa ole tarpeeksi syvyyttä, että saataisiin toimimaan, jää enemmän niin kuin taustalle. Ja se, että ne on demoneja, niin on ehkä se, että ei tarvitse olla enempää niin kuin mitään kiinnostavaa. Mutta pääasia, että siihen saadaan semmoista hyvää rytmitystä näiden bändien kesken ja sitä taistelua ja se, että ne taistelee siitä kuuluisuudesta ja julkisuudesta, niin totta kai myös siitä, että toinen porukka on demoneita ja toiset sitten demonin metsästäjiä, niin saadaan semmoista hauskaa asetelmaa siihen. Ja sitten sieltä yrittää iso demonipahuus tulla maailmaan sitten tämän demonipoikabändin avulla, niin semmoinen kiinnostava lisä. Joo, leffassa on ehkä vähän sellaista ennalta arvattavaa menoa ja meininkiä, mutta siinä on myös ihan hyviä juonenkäänteitä ja twistejä, kuten sanoisin, niin se aika hyvin tasapainottaa keskenään. No, miten sitten arvosana? Tätä arvostelua kun kirjoittaessa, niin piti vähän miettiä tätä elokuvaa ja muistella, että miten mä siitä tykkäsin. Ja lopulta mä päädyin arvosanaan 9/10. Eli mä kyllä pidin tästä todella paljon. Se olisi voinut ehkä olla pikkusen niin kuin parempi. Mä tiedän, että onko se just se hehkutus, se kaikki, mikä vaikutti, tai se, kun mut pakotettiin tämä itse asiassa katsomaan, kun mä olin todella väsynyt ja meinasin alkaa pilkkimään tätä katsoessa, niin se ehkä myös pikkusen vaikuttaa kokemukseen. Se ei ole siis missään tapauksessa leffan vika, vaan se, että mä olin jo valmiiksi väsynyt, kun mut pistettiin tää katsomaan, koska mä sanoin, että mä en ole tätä nähnyt, ja siitä sitten tuli, että no niin, nyt se sitten katsotaan. Niin se ehkä oli vähän se, mikä on pikkusen ongelmana itselle tässä. Mutta mä siis tosiaan pidin tästä. Oliko tämä viime vuoden paras animaatio? Joo, oli ehdottomasti. Oliko se paras elokuva? Ei, mä en nostaisi tätä silti viime vuoden niin kuin parhaiden joukkoon, mutta kyllä se nyt aika lailla 10 kärkeen tai vähän ulkopuolelle varmasti kyllä pääsee. Oliko tämä kaiken suitsutuksen arvoinen? No siis siinä mielessä ei, koska hype ehkä vähän jo pilasi itseltä tätä, ja tätä hypetettiin ehkä vähän liikaa, kun suurin osa antoi tälle täyttä 5 tähteä tai 10/10 ja näin, mutta se, että mä annan tälle sen 9/10, eli sen noin 4 tähteä, niin mielestäni tämä on hyvä, todella hyvä, ja todellakin oli katsomisen arvoinen elokuva. Ja varmasti pitää jossain kohtaa katsoa uudelleen. Meillä ainakin meidän vanhin likka on tämän katsonut todella monta kertaa jo, mutta isi ei sitä ole katsonut, koska isiä ei kiinnosta oikein dupattuna tämmöisen elokuvan näkeminen, varsinkin kun se helposti voi sitten Netflixistä katsoa englanniksi. Mutta kaiken kaikkiaan mä tosiaan tykkäsin tästä leffasta. Pistä kommentteihin. Oletko sä nähnyt tämän? Todennäköisesti ehkä olet. Tai jos et ole nähnyt, niin miksi et ole nähnyt? Eikö sua kiinnosta tämmöinen vai onko vaan
listalla odottamassa. Ja jos oot nähnyt tämän, niin pistä kommentteja, mitä mieltä sä olit tästä leffasta, tykkäsit, miksi et, tai minkä arvosanan sinä tälle antaisit, tai onko tämä sun mielestä viime vuoden paras elokuva, paras animaatio viime vuodelta tai pitkään aikaan, tai all time, jos siltä tuntuu. Odotatko innolla jatko-osaa vai oliko tämä sellainen, että sä et halua välttämättä, tai tämä ei tarvii sun mielestä jatkoa. Ei tämä välttämättä ehkä tarvii, mutta kyllä mä ainakin odotan ihan innostuneena siitä, että tuleeko, ja varsinkin se, että tuleeko tälle isompi teatterikierros, koska no, kyseessä on Netflix-elokuva myös, jos Netflixillä oli jatkoihinkin ostettuna levitysoikeudet. No niin, tämä oli Leffahullu-podcast tällä kertaa. Muista ottaa Leffahullu-somekanavat haltuun, pistä YouTube-kanavasta tilaukseen ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro.